Ei. Ei. No niin, Arto. Joo. Ja niillä on tämmöset keltaiset. Hyvyydessä olemaan. Alleluja, alleluja, alleluja. Oi, oi, luoja, joka lisätesi sivyydellä kaikki itse vakauden mukaan toimitaan. Ja annat kaikille sen, mitä he sinä oit Herra, saatan leton palvelijaisit sieluun, sillä sinun he ovat toivonsa panneet. Meidän luojamme, tekijämme ja Jumalamme, kunnia olkoon isälle ja pojalle ja pyhälle hengelle, aina ja iankaikkisesti. Sinä olet meille suuri ja suoja satama, minä otollinen esirukoni.
Rukoilkaamme Herra. Henkien ja kaiken lihan Jumala, joka olet voittanut kuoleman, tehnyt voimattomaksi pahan hengen ja antanut maailmallesi elämän. Sinä itse, Herra, anna palvelijaisi Helvin, Aunen, Booriksen, Tyynen, Raimon, Harrin, Matin, Nikolain, Marin, Manuelin, Erkin, Jukan, Albin, Irman, Aleksin, Jennin, Nunnasojan, Leoniidin, Serapiiman, Kaudaluupen, Arja, Marjan, Heidin, isä Hannun, Natalian, Sergein, Theodorin, Natalian, Nikolain, Johanneksen, Olkan, Grigorin, Aleksandran, Liidian, Nadestan, Munkki, Vladimirin, Anastasian, Evdokian, Aleksanterin, Piotorin, Simeonin, Aleftiinan, Tatjaanan, Valerin, Xenian, Igorin, Marian, Valentiinan, Rovastihannun, Joannan, Aleksandrin, Valerian, Aunen, Veikon, Ueskon, Yrjön, Hannan, Arvin, Paavon, Erkin, Katariinan, Aarnen, Leon, Irenen, Tarmon, Taiston, Riston, Matin, Anna-Maijan, Keijon, Antin, Anna-Marin, Rovasti, Erkin, Rovasti, Hannun, Rovasti, Toivon, Ylidiakoni, Yrjön ja Metropolitta Johanneksen sieluille, lepo siinä valoisassa, viheriöivässä, rauhallisessa paikassa, josta ovat paenneet kipu, suru ja huokaukset, ollen hyvä ja ihmisiä rakastava Jumala, anna anteeksi heille kaikki heidän syntinsä, jotka he ovat tehneet sanoin, teoin ja ajatuksin. Sillä ei ole ihmistä, joka ei olisi eläessään syntiä tehnyt. Vain sinä yksin olet synnitön. Sinun vanhurskautesi on vanhurskaus iankaikkisesti ja sinun sanasi on totuus. Sinä, Kristus Jumalamme, olet nukkuneiden palvelijaisi ylös nousemus, elämä ja lepo. Ja sinulle ynnä iankaikkiselle isällesi ja kaikkein pyhimmälle, hyvälle ja eläväksi tekevälle hengellesi me kunniaa edes kannamme, nyt ja aina ja iankaikkisesti. Joihin alas kokoista tainostaan tai tahtomattaan, tietäin tai tietämättään joutuneet, voi ihmisiä rakastamaan. Kunnia olkoon isälle ja pojalle ja pyhälle hengelle nyt aina jo ihan kaikisesti. Palvelijaisi sieluun. Saada Herra levon hukkuneiden palvelijaisi sieluun. Ja on isälle ja pojalle ja pyhälle hengelle. Niitä aina ja ihan kaikisesti. Aamen. Aivan avaruuden luojan seurakunnan rakentaja, vahvista minua rakkaudessasi. Sillä kaiken halajamisen täyttymys uskovaisten tuki, voi ainoa ihmisiä rakastava.
pyhittäinen ja iankaikkisesti, aamen. Isä meidän, joka olet taivaassa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä joka päiväinen leipämme. Ja anna meille anteeksi velkamme niin kuin mekin annamme anteeksi velallisillemme. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahoittaa. Isä, Poika ja Pyhä Henki on valtakunta, voima ja kunnia, nyt ja aina ja kaikkisesti. Thank you.